Hyvää päivää, kamuut ja seuraajat täältä Puerto Princesasta Palawanilta. Tämän videon tarkoituksena olisi tässä aluksi ainakin ajella pikkusen uuteen ravintoloon, minkä mä löysin Google Mapsista, kun mä etsin näitä Smash Burgereita. Niin täällä on semmonen paikka olemassa. Saatapa tilata sen burgerin siellä. Mutta siellä on kyllä menussa monta muutakin hyvää ruokaa, niin saa nähdä, että mihin päädyn. Mutta joo, tämän Delicious ravintola esittelyt saa ajon jälkeen ja sitten saa nähdä, että mihin päädytään. Okei, tämmönen setupi tänään ja lähtee pitää ravintola kohti automaatin kautta. Jaa, missä mun pyörä on? No he, eikö se on täällä sivussa vähän se? Tuli iso SUV tuohon parkkeerattu, ei siellä ole mitään tilaa. Tässä olisi liiketila vuokrattavana tämän hotellin vieressä. Tää ravintoloita on ollut ainakin pari kappaletta, kun mä asun. Parempi antaa tuo pyöräilu tulla varjossa päivässä aikaa, niin ei haperunut muovit. Kuuma iltapäivä täällä Palawanilla. Täällä on pikkusen kuumempi nyt kuin normaalisti. Mun muistien mukaan ei tähän aikaan vuodesta ihan näin kuuma on, mutta tämä El Niño-sääilmiö täällä päällä, kun on asiassa. Niin se muuttaa säätä silleen pikkusen. Jossakin sateisemmaksi, jossakin kuivemmaksi. Kuumemmaksi. Keskiviikkopäivä ja eipä tässä mitään kummallisempaa. Luentoja pitäisi katella ja sitten tehdä kotitehtäviä. Ja sitä ennen mä näytän tämän ravintolan tässä ja tein vähän kaikkia samaan aikaan. Tiestäkö muuten, että filippiiniläinen saa ajaa Suomessa suoraan niin kuin paikallisella ajokortilla? Tämä on musta aika järkyttävä fakta, että jos katsoo mun videoita, miten nämä ajaa täällä, niin suoraan vaan kehätiede Helsingissä. Ja, tai voi ajaa vaikka Helsingissä Lappiin laillisesti tämän paikallisen ajokortilla, jonka saaminen ei ole ihan yhtä työlästä kuin Suomessa. Että tuolla suomalaisessa Filippiineillä kanavalla, niin muistaakseni siellä niin joku laittaa tästä ajokortista, että siinä kului teoriatuntia, oli se 18 teoriatuntia ja sitten ajotunteja jonkun verran ja sitten täällä myös oli 6 tuntia auton huoltoa, öljynvaihtoa, renkaanvaihtoa, tämmöistä. Niin eikä Suomessa muistaakseni omassa autokoulussa ei ollut mitään tuota autohuollosta. Jotain ehkä tunnilla sanottiin pikkusen, mutta täällä ihan tuntikausia käy läpi. Jaa, että niin pieni rauta, tosta ei pääse oikein. Sitä välistä voisi ehkä mahtua. Joo. Kiva rahanippu tuolla 20 vaihtorahoja. Tuo jätkän pyörän kyllä nähdään jo parhaat päivässä, mutta pelittää. No niin, nyt lähtee niinkö tykin suusta lähtee nämä mun polku. No niin. Miksen tuolla äijällä on maski päässä täällä? Onkohan tuo pakokausien takia, että ne pitää, että ne kai se vähän auttaa. Hurisee, niin se on merkki, että jotain tulossa.
Okei. Sä muistat, missä se Delicious ravintola onkaan, se on. Cutting boardia vastapäätä. Elikäs. Voisi mennä pariakin reittiä. Mennäänpä nyt tätä reittiä sitten. Uskoakseni tästä vasemmalle, niin joo, niin oli joo. Ei vittu. Ja päästi. Liikennevalot sanoo, että käynyt vasemmalla, mutta tuo päästi jo no. Keltapaita päästi no eteen. Ja mennään seuraavaksi. Mikä järki, että saa pitää liikennevaloja päällä yhtä aikaa ja sitten liikenneohjaaja myös. Pientä hämmennystä voi aiheuttaa joissakin, niin kuin minussa. Tämä maasturi hiastelee tuossa, että se on päättänyt vetää 20 kaikkien tiellä. Kato tämä. Ja mitä hemmettiä se... Mikä se on se ajatusmaailma taas? Näitä ei tajua näitä. Ei ymmärrä, en mä ymmärrä yhtään. Tästä vissiin saa käytä vaan vasemmalla, kun liikennevalo sanoo vasemmalle, niin... Tuossa olisi tietenkin Jollibeekin oikealla, mutta jätetäänpä se Jollibeen arvostelu vähän eri videolla sitten. Sekin on ihan käypä ravintola kyllä. Tästä vasemmalle, joo. Täällä on fine dining ravintoloita tällä kadulla. Cutting board ja sitten jotakin muuta. No, Ukkarin kautta täällä on parempi kääntyä. Kun ihan venämaan tähän tiedä, kun nää saattaa vetää peräänkin. Perään kolari. Tuossa, Delioso. Joo, aukias näyttää olevan, joten sinne vain. Snack bar Delioso, convenience store. Tonnekö. Oho, hello. Okay. You have a aircon room? No aircon? Yes, we have. Ah, okay. Yeah. Joo, menu tuli tähän eteen, niin mä päädyin tähän kuitenkin siihen smashburgeriin, eli 245 pesoa jaettuna 64 euroa. Sitten näillä ei ole mitään, niillä oli vaan laittijuomia, niin otin pelkkää vettä sitten. Mutta ihan edullinen siis periaatteessa tämä paikka. Pikkusen hinnat noussut vuodessa, katsoin netistä. Beef Stroganoff perunamuusilla niin 5 euroa. Alle 5 euroa kaikki oikeastaan on. Niin joo. Joo, kyllä tää kaljaakin löytyy sitten, jos haluaa, niin se on euro per kalja. Joo. Ja tällaista. Katsotaan, millaista se on. Tosiaan kun katselen noita hintoja, niin vuoden takaisin on noussut 30%. Niin tällaista elämä Filippiinillä on paikallisille. Kaikki valittaa, että hinnat nousu ja kyllä ne on nousu ja oikeasti inflaatio on niin kova. Ja palkat ei ole noussut. Että sellaista.
No niin, burgeri saapui pöytään. Tosi nopeasti tuli jossain 10 minuuttia. Tän näköinen. Smashburger. Se on niinkö... Mikä se oli? Lärvisen video Smashburgereista, niin... Näyttää kyllä hyvältä. Joo. Se on siis nuijittu tuo pihvi tommoseksi. Ja miltä tästä maistuu? Tosi hyvä. Hintansa väärin. 4 euroa näiden ranskalaisten kanssa, joo. Tosi hyvä bonus aina Filippiinalle, jos ne tietää, että ne tietää asiansa, koska ketsuppi on oikeaa ketsuppia, mitä banaaniketsuppia. Seuraavaksi kahville sitten mulla on yksi paikka mielessä itse asiassa. Luultavasti jahtiklubille. Sieltä saa hyvän auringonlaskuun timelapse myös. Ja muutenkin näytä, että mikä näköinen se on. Eli jahtiklubia kohti. Sieltä purjeveneitä lähellä, että tyypit menee sen kautta monesti sinne omiin paatteihinsa sitten pikkuveneellä. Sekin on hyvä idea tänne matkusta Aasiasta purjeveneellä. Ja säästää paljon vuokrassa, kun ei tarvi tota... Voi asua sinne veneessä, jos haluaa. Toisaalta myöhäisenä yön tunteena saattaa olla haasteellista mennä sinne. Tässä ihan tässä näin. Eikö se oli näin lähellä? Niin on. Kyllä vaan. Ihan kuin sataastolla ees. Kaukaisuudessa. Tsunami Storm Search Area. Aha. Täällä siis joskus on ollut tsunami. Hieman yllättävää, kun tää on tämmönen lahti kuitenkin. Jaa se. Manny Pacquiao! Manny Pacquiao! Jaa. Niinkö, et sä voi parkkeerata sitten. Parkkeerata on tää. Nämä on alaikäisiä tyttöjä, nämä koululaiset. Hyvä sää. Siinä näkyy tämmönen ihan komia katamaraani tossa. Tän näköistä täällä. Hello, do you have a proofed coffee? Proofed coffee? Yeah. Okay. Tuossa on meritaso. Vesitaso lentokoneen numero muuten. Tässä haluaa 0915 516 2116.